Tämähän herättää aina ihmetystä. Miten nämä pujotellaan? Eri maston jaloissa on vähän erilaiset rissajärjestykset. Nämä simmerillä on tämmöinen samanlainen aina. Eli naru lähtee keskeltä alapuolelta, menee keskelle alapuolelle. Tulee keskeltä yläpuolelle. Laitetaan se tänne yläpuolelle ja eteen. Sieltä yläpuolelta takaa menee seuraavaan rissaan yläpuolelle ja taakse. Sieltä se tulee alapuolelle ja taakse. Ja laitetaan se täältä alapuolelta ja takaa tänne sisälle. Nyt se tulee alakautta sisälle. Ja sieltä yläkautta sisälle tähän meidän narulukkoon. Silloin nämä narut emme missään kohtaa ristiin, vaan tekee nättejä lenkkejä ja se on suhteellisen kevyt vetää sitten tiukemmin. Noin.